ensimmäiseen tukiälytorstaihin, ja tällä kertaa meillä on tosiaankin esittelijänä Olli Anttonen, ja voit esittäytyä ja sitten tukea meitä tässä asiassa. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tänään siis aiheena on tämmöinen kuin tekoäly apuna ohjelmoinnin opetuksessa, ja mun nimi on Olli Anttonen. Toimin Etelä-Savon ammattiopistossa tieto- ja viestintätekniikan opettajana pääsääntöisesti yhteisissä tutkinnoosissa, mutta sitten tuossa myös tietotekniikan opiskelijoiden opettajien kanssa yhteistyötä aktiivisesti opettajana on toiminut vuodesta 2004, ja tekoäly on ollut semmoinen, mikä on tässä aina pitkään ajan saatossa kehittynyt ja aina ollut semmoinen mielenkiinnon kohte ja tutustuttu erilaisiin juttuihin sekä itse että myös noiden kollegoiden kanssa. Tänään ensimmäisenä aiheena siis on se, että mitenkä tekoälyä käytetään meillä esimerkiksi ohjelmoinnin tukena. Tuossa on toi chattikin mulla auki, että sinne voi sitten laittaa kommentteja ja viestejä, että pyritään katsomaan sieltä, että jos tulee kysyttävää, niin vastataan myös niihin. Mutta lähdetäänpäs liikenteeseen, ja aloitetaan tästä. Elikkä meillä on ohjelmoinnin opiskelijoita monessa eri tyyppisessä opiskelussa, eli on aikuisopiskelijoita, on nuorisopuolen opiskelijoita, ja sitten on vielä tuolta työvoimapoliittisen koulutuksen kautta olevia opiskelijoita, ja lähes pääsääntöisesti opiskelu tapahtuu sekä etänä että lähiopiskeluna, ja opiskelijalla on mahdollisuus olla siis kotona tai tulla tänne koululle. Ohjelmoinnin opiskelijoissa on lähtötasoltaan aika paljon, eikä silloin nykyään enää väliä, että oletko ollut jo työelämässä vai oletko ihan niin kuin peruskoulusta tullut, että osa on koodannut jo pienestä lapsesta asti. Osalla ei ole taas minkäänlaista kokemusta, ja osa on taas tämmöisiä vanhan liiton koodareita, jotka on opetellut 80-luvulla jo jotain, ja taisi olla 90-luvulla tai 2000-luvunkin alussa, milloin on ollut vielä vähän erityyppisiä ohjelmointikieliä kuin ehkä nykyään. Osaamista voi olla jo semmoisistakin kielistä, jotka on oikeastaan unohdettu. Eli on tehnyt vaikka Nokian puhelimiin ohjelmointia tai sitten jotain vanhoja tietokoneohjelmointikieliä tai ihan mitä tahansa. Ja nyt sitten ehkä tipahtanut työmarkkinoilta, kun viimeisemmätkin paikat loppunut, ja ehkä tullut sitten meille vaikka muuntokoulutukseen tämmöiseen niin kuin uuden tyyppiseen verkko-ohjelmointiin ja muuhun, mitä ehkä nykypäivänä sitten enemmän tehdään. Monimuoto-opetus on erittäin yleistä meillä täällä, eli siellä opiskelijat siis on siellä kotona tai jossain muualla, ja opettajat antaa tukea aina Teamsin kautta, mutta sitten myös osa tekee niitä opintoja vähän mihin aikaan sattuu, että ehkä tämmöisiä tietotekniikan ihmisiä saattaa yhdistää se, että töitä tehdään sekä päivällä että myös sitten yöllä. Myös paljon opiskelijoita, jotka on kiinnostunut ohjelmoinnista, eli siellä sitten myös se, että kaikkien tukeminen voi olla vähän haastavaa. Ja nyt sitten tässä keväällä, kun on ruvennut tulemaan näitä tekoälyjuttuja, tai silloin jo viime joulukuun vaihteessa, kun tämä ChatGPT tuli, niin me sitä vähän testailtiin ja huomattiin, että se voisi ollakin semmoinen hyvä apu tässä työssä. Ja siellä nyt sitten keräilisin tähän
muutamia semmoisia asioita. Ei ne välttämättä ihan tajunnan räjäyttäviä juttuja ole, mutta semmoisia hyviä esimerkkejä ja ihan käytännön juttuja, mitä ihan lähes tällä hetkellä joka päivä tehdään ohjelmoinnin opetuksessa. Elikkä pääsääntöisesti tänään tutustutaan ChatGPT:hen ja siihen, miten sitä on hyödynnetty tuossa ohjelmoinnin opetuksen tuessa. Ja tämä ChatGPT nyt lähti silloin joulukuussa. Sitä aikaisemminkin oli jo erilaisia tekoälypohjaisia järjestelmiä, jotka helpotti vähän ohjelmoinnin opetusta. Osa oli kyllä semmoisia, että opiskelijat ehkä niihin ei päässyt käsiksi. Meillä käytetään Visual Studio Code-ympäristöä ja sinne saa järkyttävän määrä erilaisia lisäosia asennettua. Ja tuossa varsinaisella ohjelmistotuotannon opettajalla oli muun muassa tämmöinen lisäpalikka, mikä sitten kun aloitti kirjoittamaan jotain koodia, niin se kävi läpi periaatteessa GitHubin koko sisällön ja saattoi sieltä läjäyttää suoraan jo valmiin koodin pätkän. Muun muassa erilaisia Helsingin yliopiston MOOC-kurssien tehtävävastauksia sieltä löytyi suoraan, että kun vähän yritti sinne päin kirjoittaa, niin homma oli jo valmis. Mutta tämä oli ehkä jo semmoista pientä esimakua. Ohjelma oli maksullinen ja aika rajattu ja no siihen sai semmoisia testijuttuja, mutta sitten tämä ChatGPT oikeastaan siitä tuli aika samantyyppinen. Se nyt ei ihan suoraan niitä niin kuin sen mukaan, mitä kirjoittaa, niin ihan vielä antanut vastauksia, mutta siltä pystyi kysymään aika hyvin. Ohjelmointi sinänsähän on sen verran loogista, eikä siinä tarvitse sinänsä niin paljon olla semmoista taustatietoa ja ymmärrystä, kun sitten, että jos etsitään jotain ihan oikeaa tietoa sen ChatGPT-avulla tai pistetään se analysoimaan tekstiä, että ohjelmointi on sen verran looginen, että sitä he osaa kyllä tosi hyvin tehdä. Ja siitä onkin tullut osittain jokapäiväinen työkalu, ja se mitä on saatu tuolla palautetta myös niin kuin toppipaikoista ja työelämästä, niin siellä on myös ChatGPT otettu niin kuin ihan puhtaasti työkaluksi. Ja nytten tässä kevään aikana myös tuohon Visual Studio Code-ympäristöön on tullut liitännäisinä toi ChatGPT, että API-avaimen avulla sen saa sitten kytkettyä suoraankin siihen ja silloin se on siinä koodin vieressä ja jos sitä kysyy jotain, niin siitä pystyy sitten suoraan ne vastaukset myös heittämään siihen omaan koodiin, että se toimii vähän nopeammin. Mutta siinä on ollut vähän, ainakin mitä itse olen testaillut, niin vähän haasteita sen hakemisen kanssa, että se toimii tosi hitaasti ainakin niissä, mitä itse olen testannut. Eli ehkä nyt ei tässä tapauksessa puhuta vielä niin kuin täysin tämmöisestä niin kuin tekoälystä, vaan tukiäly ja amerikkalainen termi co-pilot on ehkä se, mitä tämä ChatGPT tällä hetkellä on tässä meidän ohjelmoinnin opetuksessa. Mutta ideana oli, että miksi katsotaan tänään tätä aihetta, niin on se, että tämä nyt on semmoinen yksi hyvä konkreettinen esimerkki siitä, että miten se tekoälyjärjestelmät voi muuttaa tai tukea opetusta. Ja ehkä vielä semmoinen niin kuin konkreettinen työkalu, mistä on ollut ihan oikeastikin hyötyä. Ja se ei sinänsä ole ehkä sitä opetusta vielä hirveästi muuttanut, mutta niin kuin tukee tosi paljon. No miksi ChatGPT on sen verran hyvä nyt, tai hyväksi osoittautunut, niin yksi syy on se, että lähes kaikki ohjelmointikielet, mitä on keksitty, niin se lähes kaikkia osaa. Eli sillä on laaja ymmärrys jokaisen ohjelmointikielen erilaisista syntakseista ja muista.
se luo koodia, mutta sen lisäksi, että se pelkästään luo sen koodin, niin se myös kommentoi sitä ja kertoo. Eli se on myös semmoinen niin kuin opettavainen koodariapuri. Eli se ei pelkästään pullauta koodia sellaisenaan, ja se myös kertoo ehkä paremmin, niin kuin aikaisemmin koodiohjeita etitty sitten netistä, niin sieltä löytyy ehkä vähän epämääräisempiä ohjeita, ja koodin pätkät kyllä löytyy ihan yhtä lailla helposti, mutta tämä ChatGPT nimenomaan tuo kommentointi ja opastus siitä, että minkä takia se tekee niitä asioita niin kuin se on siihen koodannut, niin se on ollut hyvä. No sitten tietenkin tämä on koko ajan käytettävissä, eli siis 24/7 opettaja yleensä vastaa silloin, kun se on töissä. Ja silloin, kun ei ole töissä, niin vaikka opiskelijat monet sitten kumminkin tekee niitä asioita. Ja se, että jos tulee ongelmatilanteita ja muita, niin tämä voi auttaa niissä tilanteissa. Että ei ihan nyt jää jumiin sitten, jos on kova into tehdä jotain koodaushommaa. Se koodi on ihan hyvälaatuista. Eli ne kokeilut, mitä on tehty ja esimerkit ja opettelut, niin ei niissä niin kuin sinänsä mitään virheitä ole. Tietenkin se, että tämmöisiä yksinkertaisia järjestelmiä se tekee jopa ihan hyvin, että ne voisi mennä jo niin kuin tuotantoon, mutta sitten jos tehdään jotain isompia järjestelmiä, niin sitten ehkä siinä loppuu kapasiteetti ja ei se nyt ihan heti pysty jotain verkkopalvelua täysin koodaamaan, mutta niitä yksittäisiä elementtejä sinne kyllä. Ja tämä Copilot, eli ohjelmistotuotannossa, se on jo osoittautunut siihen, että ympäri maailmaa, että jos katsoo mitä tahansa YouTube-videoita tai muita, missä on koodaukseen liittyen ja tekoälyyn liittyen, niin kaikki on ottanut tämän jo aika lailla semmoiseksi apuriksi. Et siinä mielessä tosi hyvä järjestelmä. No sitten muutama tämmöinen case-tapaus, mihin me hyödynnetään ja minkälaisia hyviä kokemuksia on saatu. Ei ehkä niin kuin tarvitse kieltää, mutta se on tietenkin sitten taas haastava juttu, että pitää muistuttaa opiskelijoita, että se kumminkin pitää itse opetella se koodaaminen. Että se, että tällähän voi laittaa tekemään kaikki harjoitustehtävät, mutta se ei välttämättä sitten niin kuin auta siinä ohjelmoinnin opiskelussa. Että jos töitä joskus haluaa saada, niin kyllä sitä pitäisi koodatakin, että tämä ehkä sitten juuri näissä nämä neljä on ollut semmoisia hyviä tapauksia, jossa niin kuin se selkeästi myös se tuki tästä kyseisestä tekoälystä on ollut oikea ja se, että siitä saadaan jotain hyötyäkin. Tietenkin suuri osa tehtävistä, mitä vaikka erilaisilla verkkototoutuksilla on, niin tämähän nyt ratkaisisi ne suurimman osa, että kun vaan laittaa sen kysymyksen niin ChatGPT:hen, mitä siinä on käsketty tekemään, niin kyllä se sieltä sen oikein koodikin antaa. No, opas. Itsenäinen opiskelu on aina siinä mielessä haastavaa, että ei ole oikein koko aikaa sellaista henkilöä, jolta voisi kysyä. Opettajatkin ei koko ajan pysty jokaista ohjaamaan, että ohjaus on aika lailla yksilöllistä, kun ollaan etänä. Niin jos sitten on vähän kiireetön ja hätäinen, niin se ChatGPT voi nimenomaan sit auttaa sitä itsenäistä opiskelijaa siihen, että hän saa helpommin vastauksia. Ja tietenkin sitten myös yöllä, että monesti opiskelijoilta tulee vastauksia ja muita aamuyöstäkin, että jotkut sitten niin kuin ovat ehkä tottuneet enemmän siihen, että hommia tehdään 12 jälkeen, ei niinkään päivällä. Sitten tietenkin se opas, eli tässä oli se hyvä puoli, että siltä voi sitten kysellä siitä koodista, eli se voi pyytää sen koodin ja sitten voi kysellä
sen jälkeen, että no minkä takia teit tolleen, niin sitten se kyllä neuvoo niitä. Että tämä on semmoinen siihen erittäin hyvä, että sillä, sitä voi niin kuin vähän haastaa ja sitä voi vähän niin kuin kysellä, että miksi tälleen, ja kyllä jaksaa kertoa. Ja tietenkin se, että sit se toimii eri kielilläkin, niin se auttaa sitten myös siinä, että on, meilläkin on maahanmuuttajaopiskelijoita ja muita, niin ne voi sitten kysellä sillä omallakin kielellään sitä tukea, milloin he voivat ymmärtää asioita paremmin. No, sitten tietenkin, jos mennään eteenpäin, niin antaa koodin, mutta kertoo, miten se toimii. No, vähän ehkä tuommoista toistoa, mutta siis se tekee sen aina. Eli siitä ei välttämättä tarvitse erikseen kysyä, että miksi teit sen tollain, vaan se sitten opastaa, että jos kysyy, että kuinka tekisit vaikka tuommoisen kyselylomakkeen käsittelijän PHP:llä tai ihan millä kielellä tahansa, niin sitten se aina kertoo sen, että minkä takia. Aha, siellä on kirjoitusvirhekin, eli tekee myös koodin valmiiksi. Eli sehän ehkä se tässä se vaara on, mikä niin saattaa aiheuttaa niitä ongelmia, että tuo opiskelijat voisivat tietenkin vähän lintsata tämän avulla. Meillä on esimerkiksi opiskelua testataan sille, että on muutamia verkkokursseja, missä niin kuin opiskelijoiden pitää tehdä niin kuin perusasioita, HTML- ja JavaScript-juttuja, ja jos he siinä hyvin pärjää, niin sitten periaatteessa hyväksytään siihen ohjelmistotuotannon puolelle. Niin tietenkin tämmöisessä voi vähän huijata niin sanotusti ja saada sen koodin täältäkin, mutta tietenkin siinä sitten vähän niin kuin potkii itseään nilkoille, että se ei sitten se jatko ole kovin helppoa. Että ne ensimmäiset, kun harjoitellaan perus HTML ja JavaScriptia, niin se on vielä aika helppoa ohjelmointia ja sen jälkeen se sitten vaikeutuu aika nopeasti. Että kyllä ne sitten, jotka pyrkivät esimerkiksi huijaamaan tämmöisen avulla, niin tipahtaa sitä aika nopeasti pois. Viimeistään sitten, kun ne menee vaikka työpaikalle, niin sit siellä ei osaakaan mitään. Eli varaope. No sitten tietenkin se, että yksi hyvä puoli on aina se, että jos on ongelmia, eli ei pääse eteenpäin tehtävissä, tai sitten jos on annettu vaikka asiakastyö ja pitäisi tehdä joku ihan toimivakin järjestelmä, kunnollinen, niin aina tulee niitä ongelmia ja monesti sitten voi olla, että ei kehtaa kysyä tai muuta, niin voi myös olla hyvä ChatGPT tämmöisissä tapauksissa, että sillä on helppo kysyä, että nyt en oikein keksi, että miten vaikka tämmöisen koodinpätkän voisi toteuttaa. Ja silloin niin se monesti antaa niitä ehdotuksia. Eli kun kysyy, että miten toteuttaisit tämmöisen tällä ja tällä kielellä, niin sieltä tulee. Ja sitten, että onko muita vaihtoehtoja, ja sitten se antaa niitä, ja sitten voi aina kysyä, että no mulla on tämmöinen jo järjestelmä, ja sen pitäisi toimia näiden ja näiden kanssa yhdessä, niin sitten se vinkkaa taas siihen. Eli siitä voi kysellä. Se on vähän niin kuin se toinen työntekijä, jolta ennen käytiin kysymässä. Mutta tässä tapauksessa se jaksaa keskustella ja jutella sun kanssa ihan niin paljon kuin haluaa. Se antaa erityyppisiä vastauksia riippuen ihan siitä, miten kysyy. Eli tässäkin ehkä sitten semmoinen, mitä ne vaaditaan, niin on vähän se, että perehdytetään pikkasen siihen, että miten sen ChatGPT:n kanssa pitää toimia. Et jos sitä vaan kysää se, että anna tämmöinen koodi, niin kyllä se jonkinlaisen koodi antaa, mutta siinäkin tulee myös sit se, että se koodi ei välttämättä ihan aina ole niin toimiva, eikä se välttämättä sitten niin kun
mene siihen omaan järjestelmään, että sitten sitä pitää kumminkin niin kuin muokata vaikka jotain muuttujia tai muita sille, että ne on ne samat mitä omassa koodissa, että ei sekään aina siis niin kuin pelasta se, että kysyy tältä, vaan kyllä se pitää sitä omaakin osaamista olla. Mutta siis se, että ei just tämmöiset ongelmatilanteet, mitkä monesti missä tahansa aiheessa tulee, niin tämä on semmoinen helppo ja se osaa sitten kertoa vinkkejä. Ehkä seuraava vinkkaus tyyli liittyy tuohon toiseen, niin käsitellään se kohta. Eli johdattaa sinne oikealle jäljelle ja taas pääsee helposti eteenpäin. Monesti tämä antaa jopa niin kuin paremmin niitä ohjeita kuin se, että yrittää etsiä netistä, koska tähän voi myös antaa vähän sitä koodia, että tämmöistä mä oon tehnyt, niin olisiko sulla tähän, miten tämän voisi toteuttaa toisella tavalla, niin se myös niin kuin helpottaa sitä että, ja nopeuttaa sitä vastausta. Sitten jos laittaa johonkin Stack Overflowhun tai johonkin kysymykseen, niin siinä saattaa mennä tuntitolkulla, että sinne joku vastaa. Eli siinä mielessä voi myös vinkkejä kysyä sen koodin perusteella, niin se tekee myös semmoisen hyvän tästä työkalusta. No seuraava on sitten se, että on myös siis niitä opiskelijoita, joilla on jo koodaustaustaa. Ja koodaustausta voi olla vanhaa eri kielellä. On myös tietenkin niitä, jotka tuossa 90-luvulla ja 2000-luvun alussa oli paljon myös Windows-ohjelmointia C++:lla tai sitten ihan laiteläheistä ohjelmointia jollain C-kielellä tai siellä oli paljon muitakin kieliä. Ja ne on kumminkin toiminnoiltaan aika erityyppisiä kuin sitten vaikka joku verkko-ohjelmointi. Lopputulemat, mitä niin kuin yritetään tehdä, voi olla samanlaisia. Ja nyt sitten tämmöisessä niin kuin muuntokoulutuksessa, että jos niin kuin halutaan mennäkin sinne modernien web-sovellusten kehittämiseen tämmöisellä vanhan liiton ohjelmointitaustalla, niin tämmöisessä on myös ihan tuolta opiskelijoiden puolelta tullut hyviä kommentteja, että tämä toimii äärettömän hyvin. Ja on sitten niin kuin kannustettu myös kokeilemaan sitä. Että kysyy, että kun osaa niin kuin periaatteessa osaisi kirjoittaa paperille koodin vaikka C-kielellä, niin sitten kun se pitäisikin kirjoittaa jollakin muulla Pythonilla tai sitten vaikka JavaScriptillä tai HTML5:llä tai ihan millä tahansa, niin sitten voi kysyä, että miten tämä menee. Kielethän lähtökohtaisesti on aika samantyylisiä. Eli siellä ei niin kuin hirveästi eroja ole. Ne ohjelmointikielet vastaa vähän niin kuin tavallistakin puhekieltä suurin piirtein samalta alueelta, että niissä on niitä murreeroja. Eli jos sä koodaat sen sillä vanhalla opitulla tyylillä, niin se ei välttämättä toimi. Ja sen takia tuossa yksi opiskelija tekikin silleen, että se kyseli sitten, että mä tekisin tämän tällä osaamallani kielellä tälleen. Niin miten sä tekisit sitten sen tällä koodilla? Ja sitten se saman tien antaa vastauksen. Eli myös se, että opetetaan pois siitä vanhasta uuteen ohjelmointityyliin, tai se, että vaikka olisikin opetellut tässä viime aikoina jotain moderneja kieliä, niin se, että sitten on tullut taas joku uusi kieli, millä jotain tiettyä tämmöistä verkkoalustaa ohjelmoidaan, niin näissä pystyy tosi helposti niin kuin kyselemään siltä. Eli etenkin tuolla back-end-puolella, eli kun ohjelmoidaan niitä taustapalveluita verkkopalveluihin, niin siellä on viime vuosina kehittynyt ja yleistynyt. Aina joka vuosi tai parin vuoden välein tulee joku uusi semmoinen, mikä on just nyt in ja siinä kaikki asiat tehdään vähän eri tavalla kuin
edellisissä, niin sitten voi aina kysellä, että mä tein tätä tälleen, niin miten se tehtäisiin nyt. Eli siinä mielessä myös tosi hyvä. Ja se osaa kääntää ne, mitä on kokeiluja tehty, niin ihan hyvin niin kuin eri kielestä toiseen sen ja kertoa sen, että mikä on se syntaksi tai miten niin jotain kirjastoa käytetään tai muita tämmöisiä, mitä nyt ohjelmointiin liittyy. Sille voi suoraan niin kuin antaa ihan puhtaasti koodin, kunhan sanoo, että mitä koodikieltä se on, ja pyytää sitten, että miten tämä tehtäisiin niin oikein tässä toisessa. Eli periaatteessa vähän niin kuin Google-kääntäjänä toimisi sitten, että kääntää sen ohjelmistokielen kielestä toiseen. Ja samalla tavalla tässäkin se opastaa ja kertoo, minkä takia se niitä tekee sillä tavalla, että se on myös siinä mielessä tosi hyvä. No sitten neljäs, mikä on myös semmoinen hyvä esimerkki ja erittäin ehkä jopa tarpeellisin näistä neljästä niin kuin, ja auttaa sitten kaikkia koodareita, ei niitä, jotka pelkästään vaan niin kuin opettelee, mutta myös siinä opiskelussa on äärettömän hyvä, niin on debukkeri. Eli koodiin monesti syntyy virheitä. Virheet voi tulla siitä, että kirjoittaa sanat väärinpäin, käyttää vääriä termejä, sieltä puuttuu joko puolipiste, kaarisulku, sulut puuttuu, tai sitten vaan ne, etenkin näissä, jos on jotain vanhaa osaamista alla, niin kirjoittaa niin kuin väärällä tyylillä, tai sitten niin kuin ohjelmistokielissäkin on versioita, niin versioiden välillä tulee joitakin tämmöisiä niin kuin kirjoitus- eli syntaksieroja, niin näitä se sitten helposti tunnistaa, eli jos on joku koodinpätkä, mikä tekee koko ajan virheen, niin sen koodinpätkän syöttää siihen ChatGPT:n tekstikenttään ja kysästä siltä sitten, että tässä koodinpätkässä on joku virhe, että se on tehty tällä ja tällä kielellä, ja sitten jos on jo päässyt siihen, että vaikka millä rivillä se on tai että mitä virhe signaaleja se antaa, niin sitten se voi niinku vähän käydä sen läpi, ja monesti se aika hyvin niitä löytääkin. Eli tämä on semmoinen apuri. Yleensä koodaaminen, mitä enemmän on tehnyt, niin siinä tulee vähän niinku semmoiseksi sokeaksi niille omille virheille. Ja se, että joku kaveri käveli siitä selän takana, niin voisi sanoa, että tuosta puuttuu tuommoinen, mutta kun sitä ruutua on tuijottanut viimeiset 10 tuntia, niin se ei välttämättä itse aina huomaa. Niin tästä voi olla aika tämmöisiin niin kuin pieniin bugeihin ja muihin tosi hyvin apua. Ja nimenomaan sitten se, että opettaja monesti auttaa näissä, niin ei se opettajakaan aina ihan hokaise, että sitten se opiskelija on voinut tehdä se jo muutenkin vähän hassusti, että sitten se voi niinku ehdottaa se ChatGPT myös, että niinku teepä sitten vaikka tästä asti uudestaan tai että tuolla ja tuolla. Eli kun koodissa voi olla niinku alustusvirheitä ihan siellä koodin alussa, ja sitten kun niihin yritetään jossain kohti viitata niihin alustettuihin arvoihin, niin niissä sitten ilmenee se vika, ja sitten ei välttämättä aina ole ihan selvyyttä, että mikä se on. Tai sitten ihan se, että on väärä termi ja yritetään viitata numeroon, vaikka se onkin tekstiä. Ja nämä on niitä yleisimpiä, mutta niistä niin kuin helposti auttaa myös tämmöisistä pikkuasioista eteenpäin. Kyllä. Ja tämä on myös monesti semmoinen, että onhan niitä semmoisia erilaisia virheetsintäjärjestelmiä, mutta ne vaan ehkä löytää ne virheet, mutta ei ne aina osaa sitten, että se voi mennä sinne väärille riveille ja se voi viedä aikaa, että virheetsintäkin on semmoinen ohjelmoinnissa, mitä melkein aina joudutaan tekemään, mutta se, että se sitten
saataisiin tehtyä tehokkaasti ja nopeasti, niin ehkä sitä ChatGPT siihenkin olisi apua. No, sitten vielä lopuksi vähän muutama loppukaneetti ja sen jälkeen, jos on kysymyksiä, niin voi niitä vielä kysellä. Eli monet paikalliset ohjelmistotalot on siis ottanut jo tämän ChatGPT:n käyttöön ja monet on ostanut jo pro-versiotkin työntekijöille, että sitten ei tulisi sitä virhettä. Että se on siis semmoinen työkalu, mitä niin kuin tällä hetkellä käytetään. Ja on tullut jopa semmoisia kommentteja, että kun se välillä on vähän tökkinyt tai ollut pois käytöstä tai jotain muuta käynyt vähän, niin se, että sitten on totuttu sen käyttöön ja siitä on tullut niin kuin osa sitä ohjelmistotuotantoa, niin ihmetellään vähän sitä. Ja senkin takia se, että sitä opetetaan ja annetaan käyttää, niin olisi erittäin tärkeää. Ja jos on niin kuin tulevaisuuden visioissa semmoisia, että tehdään tämmöisiä niin kuin tekoälypohjaisia järjestelmiä, jotka ohjaisi ja auttaisi opiskelijaa ja auttaisi häntä etenemään, niin ainakin tälleen ohjelmistotuotannossa, niin tässä on jo semmoinen. Tietenkin se ei ehkä vielä sit ole sitä, että se osaisi niitä eri tasoja ja hankaloittaisi tehtäviä, mutta tämä on vaan se, että tämä on se opas, tuki siellä luokassa tai sitten myös vaikka eri asteen opetuksissa, että siellä niin kuin opettaja voi osata jotain kieltä, mutta sitten ei niin kuin ole ihan kaikista kielistä kovin ymmärtäväinen, mutta sitten taas opiskelijalla on jo hyviä pohjia ja halusi opetella jotain uutta, niin tämä voisi käydä muun muassa myös semmoiseen sitten, että tämmöiseen itsenäisempään opiskeluun tämän avulla sitten. Ja huomattavasti niin kuin mukavampi tämmöisen kanssa on harjoitella, kun sitten puhtaasti vaan jonkun verkkomateriaalin kanssa, mutta paras ehkä semmoinen lopputulos voi olla, että jos on semmoinen hyvä verkkokoulutusohjelmoinnista ja tämä sitten siihen kylkee auttamaan niissä virhetilanteissa, niin oppiminen todennäköisesti tehostuu, nopeutuu ja paranee. Kiitoksia tästä mielenkiinnosta. Olisiko teillä kysymyksiä nyt sitten liittyen tähän ohjelmoinnin opiskelun tukemiseen tekoälyn avulla? Joo, odotellaan vähän noita kysymyksiä, jos niitä tuolla alkaa muodostua. Ja minulla on ainakin yksi, mutta vielä hetkosen katson, että jos tuolta chatin puolelta tulee kysymyksiä. Joo, siellä chatissa kommentoidaan, että otsikko pelotti humanistia, joka ei osaa koodata pätkääkään, mutta sinä esitit asian ihastuttavan yleistajuisesti, eli kyllä komppaan tuota on ihan täysin. Ja sitten kiitoksia esityksistä tuolta, ja ehkä yksi kysymys minulla olisi sinulle, tai ylipäätänsä, että ajatus, että kun hyvin paljon näitä tietenkin on muunkinlaisia ja muuta, niin oletko ehtinyt tutustua tähän Hugging Chattiin, eli Hugging Facein omaan koodaustakin osaavaan versioon, joka hyödyntää tätä GPT-menetelmää tai kielimallia? En ole itse, että eikä muistaakseni ole tuo meidän toinenkaan opettaja siihen vielä hirveästi tutustunut. Että Joo, minullekin se on ihan uutuus vielä, mutta tuntuvat kehuvan sitä kovasti.
Kyllä. Tekoälyn kannaltahan tämä ohjelmointi on siinä mielessä kaikkein helpoimpia toteutuksia, että se on niin kuin erittäin sääntöihin perustuvaa ja tämmöistä loogista, niin, ja siinä ei kumminkaan tarvita niin paljon semmoista pohjamateriaalia, vaan jos on kone ymmärtää sen koodin ja perustoiminnot, niin se itse pystyy jopa niidenkin perusteella tekemään sitä. Et siinä mielessä varmaan yksi semmoinen, missä helpoiten tulee sitten näitä tekoälytoteutuksia jatkossakin. Ja sit nimenomaan sit näihin koodausympäristöihin on jatkuvasti tullut näitä erilaisia integrointi- ja plugineja, että sitten ne integroituu niihin, että sitten jo itse voi ruveta haistelemaan tai voi kysyä ja sitten se korjaa sen koodin automaattisesti. Että nämä on semmoisia ihan hyviä palikoita. Joo, kiitos paljon. Kiitos paljon, Olli. Joo. Ja minä muistelisin, että sinulla oli toinenkin aihe siinä tulossa. Kyllä. Ja ihan voit vapaasti alkaa siirtymään kohti sitä aihetta. No niin. Joo. Aloitetaan. Eli toinen aihe, mistä lupasin kertoa, oli se, että toisen asteen opetuksessa ammatillisessa koulussa on tämmöinen kaikille kuuluva tutkinnon osa kuin toiminta digitaalisessa ympäristössä, ja siihen liittyy sitten tämmöiset valinnaiset osaamiskriteerit, joissa on painotettu aika paljon verkosto-osaamista ja sen lisäksi sitten myös sosiaalista tai niin kuin sisällöntuotantoa verkkopalveluihin ja näihin verkostoympäristöihin. Eli periaatteessa sitten meillä se on tulkittu sille, että sosiaalisen median sisällöntuotanto on se, mikä on se lähtökohta siihen. Eli itse tällä hetkellä toimin pääsääntöisesti yhteisissä tutkinnon osissa tieto- ja viestintätekniikan opettajana ja opetan lähes kaikille opiskelijoille meillä tätä toiminta digitaalisessa ympäristössä kokonaisuutta sekä sitten valinnaisena sosiaalisen median tehokas käyttö ja sisällön tuotanto. Ja nyt sitten tämän vuoden alusta olen ottanut tähän voidaan vetää sitä saman tien tämä, niin voidaan keskustella sitten tästä lisää. Eli voidaan tämän vuoden alusta otin sitten siihen jo hieman tämmöistä niin kuin esimerkkejä siitä, että kuinka sitä tekoälyä voisi hyödyntää myös siinä somesisältöjen tuotannossa. Ei ole vielä ihan koko opintojaksoa muutettu, mutta ehkä pitää jossain vaiheessa sitten ruveta vähän lisäämään sitä tekoälyjuttujakin tähän sometuotantoon, koska se nyt on toinen semmoinen ehkä ohjelmani osalla tämmöinen niin kuin innovointi ja sisällön tuotanto, mihin se tekoäly tällä hetkellä ja ainakin ne ratkaisut, mitä nyt tässä vuoden alussa on tuotettu, niin olisi kaikkein tehokkaimpia. No ollaan opintojaksolla, me opetellaan siis sisällöntuotantoa perinteisesti. Siellä on somemarkkinointia ja sosiaalista mediaa yleensä, markkinointia, videon, tämmöisten vektorigrafiikkamainosta ja sitten valokuvaamista ja sitten kuvan käsittelyä ja sitten kuvien avulla tehtävän tämmöisen mainonnan avulla. Nämä on niitä pääsääntöisiä aiheita, mitkä niin kuin liippaa sitten näihin tekoälyjuttuihin. Sitten opintojakson lopussa kerta tai kaksi riippuen siitä, että miten aikaa riittää nyt, tai aikaa on riittänyt, niin sitten on käyty vähän läpi, että kokeiltu ja katsottu esimerkkejä, että kuinka ne asiat, mitä me opeteltiin niin kuin käytännönläheisesti, niin niitä voisi myös vähän osittain helposti tai toisella tavalla tehdä tekoälyn avulla. Ja tänään olisi tarkoitus, että katsotaan sitten niitä. Ja periaatteessa siellä ne
mitkä tota, niin on niitä, mihin me on sitten päädytty, on kielimallit, ja, eli periaatteessa ChatGPT tällä hetkellä, eli se tekstin tuottaminen vaikka sosiaaliseen mediaan tai sitten ne myös niin kuin siellä olevat muut mahdollisuudet, kuvien tuottaminen. Monesti voi semmoisen kivan kuvituskuvan löytäminen olla haastavaa, niin siellä sitten nämä erilaiset kuvapalvelut, jotka tekee kuvia joko netistä tai omien kuvien pohjalta tai sitten luovat ihan omaakin grafiikkaa. No sitten tietenkin toinen on ääni- tai videotuotanto, missä sitten tulee esimerkkejä, eli sielläkin on somevideoiden tekoa, niin sitten niihin katsotaan vähän, että mitkä niitä niinku ehkä haastaa, ja siellä on myös tietenkin se tämmöisen niinku tiedon oikeellisuuden arviointi, niin sitten katsotaan vähän esimerkkejä vaan siitä, että mitkä niitä nurjankin puolia tässä kyseisessä hommassa on. Videotuotanto, ja sitten tietenkin yleisesti verkkosivujen teko. Mutta se, mihin niin kuin ehkä niin kuin eniten voisi olla hyötyä ja mitä niin kuin jatkossa varmaan pitää enemmän myös opiskelijoiden kanssa ottaa, niin on nimenomaan vaikka se aiheiden keksiminen ja se niin kuin sen sisällön niin kuin järkevämmäksi tekeminen. Monesti etenkin vaikka tekniikalla opiskelijoilla on vähän haasteita kirjallisissa tuotoksissa, että ne nyt ei ehkä niin kovin monipuolisia ne tekstit ole. Ja sitten jos haluaa vaikka jatkossa tehdä somemarkkinointia vaikka omalle LVI-yritykselle tai sähköfirmalle tai jollekin muulle, niin voi sitten niin kuin tekstejä tai niitä ideoita kehitellä sitten tekoälyn avulla. Ja tähän me on sitten vähän katsottu, että miten niin kuin se ChatGPT järkevästi vaikka toimisi näissä kyseisissä asioissa. Ja myös vähän sitten sitä käyttöä, että miten sitä kannattaa käyttää, että jos niin kuin haluaa sen avulla kehittää jotain kivoja ideoita, niin miten sen kanssa pitäisi jutella. Mutta esimerkiksi jos on jo omia ideoita, niin sitä voi kysyä, että miten sä parantelisit näitä tai olisiko siihen jotain lisättävää. Tai sitten voi, jos ei ole päässä mitään ideoita, niin sitten tietenkin siltä voi kysyä niitä ideoita. Ja näitähän nyt on tuonne ryhmäänkin laitettu niitä videoita, missä porukka esittelee, kuinka hyvin tämä toimii. Ja kyllä se ihan hyvin on toiminut. Eli ChatGPT tässä tapauksessa on ollut se tämmöinen kielimalli, mitä on käytetty. Ja hyvänä puolena tietenkin se, että sit jokainen voi jutella sillä omalla kielellään tai muuta. Haasteena ehkä sitten tämän nimenomaan sit siihen käyttämiseen, niin ehkä se pitää sitten miettiä, että ennen kuin tämmöistä niin kuin ottaa vakituiseksi työkaluksi jollakin opintojaksolla on se, että eihän me voida opiskelijoita pakottaa luomaan OpenAI-tiliä. Ja se, että jos ei opiskelija halua, niin sitten hän ei voi tehdä tehtävää ja ei häntä voi sitä rankasta. Eli sitten pitää olla ainakin vaihtoehtoisia mahdollisuuksia luoda niitä tehtäviä, että se on ehkä semmoinen, mitä pitää sitten niin kuin seuraaviin noihin toteutuksiin miettiä, että mitä palveluita on järkevää ottaa ja ehkä sitten vähän semmoista linjaakin, että mitä kannattaa. Mutta itse olen sitten näyttänyt esimerkkejä, että miten sen kanssa voi jutella ja tietenkin kokeilla ja muuta. Eli järjestelmähän vaatii sen tilin tai sitten kirjautumisen Google- tai Microsoft-tilillä. Tietenkin sitten, jos sen integroisi johonkin muuhun palveluun, mihin opiskelijoiden ei tarvitsisi itse luoda tiliä. Joitakin esimerkkejä netistä on löytynyt, että sen voisi vaikka
Teams-tiimiin laittaa tuon integroida ChatGPT tai johonkin muuhun, niin silloin se voisi ottaa ehkä niin kuin myös helpommin ja turvallisemmin, ja sitten voisi myös vaatia, että opiskelijat käyttää sitä. No, ChatGPT varmaan suuri osa osaa tietenkin käyttää, mutta tämä on keskusteleva tekoäly, eli sen kanssa pitää sitten mielellään vaikka keskustella ja tehdä ne kysymykset sille, että se voisi niihin vastata vähän laajemmin. Ja sitten vaan pyytää vaikka, anna 10 vaihtoehtoa, ja sitten on helppo aina kysyä, että vaihtoehto 2 kuulostaa kivalta, voisitko kertoa sitä enemmän. Niin sitten se rupeaa helpommin avaamaan sitä aihetta ehkä sille some-sisällön tuottajallekin. No sitten tietenkin pitää muistaa, että siinähän ne omat rajoitukset. Vaikka lisäpalikoiden avulla sen kytkisikin nettiin, niin aina siellä on joitain, että millä tavalla se vaikka hakee sen tiedon sieltä internetistä tai mikä on se, onko se, käyttääkö se sitten Bing-hakua vai mitä se käyttää, niin ne on tietenkin aina jonkin sortin tuloksia, mitä se antaa. Monia esimerkkejä on myös siitä, että se sitten tulkitsee sitä materiaalia, mitä se on löytänyt, niin vähän väärin, eli se ottaa sieltä vain muutaman sanan ja käyttää sitä lähteenä, ja lopputulos voi olla, että se ei ole ollut sinne päinkään se koko artikkeli, vaikka mitä on haluttu käyttää jonkun vaikka somevideon lähteenä, niin sitten tietenkin faktojen tarkistukseen menee. Mutta sitten jos on ihan semmoisia niinku yleisiä aiheita, niin kyllä niissä on kaikki sanonut, että ihan hyvät ne tuloksetkin on. Ja tietenkin sitten se, että se osaa niinku muokata sitä tekstiä, mutta ei se niinku välttämättä vielä ihan semmoista kaikkien silmiä hidelevää äidinkielellistä tekstiä tee ainakaan suomeksi, että kyllähän sitä sitten vähän joutuu pikkasen korjaamaan. Mutta käyttökohteita, sen voi laittaa tekemään essee tai joku muu kirjoitus. Nämä nyt oli näitä yleisiä, ja sitten tietenkin se, että voi pyytää sen tekemään ihan mitä vaan. Somen kannalta ehkä sitten se, että se niitä ideoita siltä voi pyytää. Et jos, etenkin jos on tämmöinen niin kuin some-sisällöntuottaja ja pitäisi koko ajan keksiä jotain uutta kivaa luotavaa, ja sitten kun on tehnyt jo vaikka 150 videoa, niin sitten se voi olla vaikka vähän päätyhjä, että mistä se nyt keksisi, että mistä seuraavaksi kirjoittaisi, ja näihin voi. Tai sitten jos on haluaa itse luoda sitä somemarkkinointia, että ei käytä mainostoimistoa, niin myös vähän niin kuin tämmöisenä mainostoimistona voi käyttää tätä ChatGPT:tä, että se antaa sitten niitä mainoslauseita. No, tuo nyt ehkä pitäisi päivittää, että taitaa tällä hetkellä olla se 22, ja joidenkin palveluiden avulla sen saa etsimään tuorettakin tietoa. Ja se, että tietoa pitää osata tulkita, että, ja tietenkin pitää osata kysyä oikein, jotta se sitten antaa sen oikean tiedon sieltä. Ja yleensä se ei vieläkään ei hirveästi kerro niitä lähteitä tai sitten ne lähdeviitteet, mitä se on kertonut, niin kaikki ei välttämättä johda mihinkään. Et se on tietenkin vielä vähän ollut se haaste, että jos haluaa sitten tehdä ihan semmoista niinku vaikka todenperäisiä YouTube-videoita, niin ettei sitten jää jossain vaiheessa kiinni valehtelusta ja muusta, niin ehkä niitä on aina hyvä sitten vähän tarkistaakin niitä tietoja. Mutta tämä ohjaa myös siihen oikeaan suuntaan, ja tietenkin sitä tiedonhakua voi sitten sen jälkeen jatkaa vaikka Googlella tai jollakin muulla, että eihän tämä nyt välttämättä niinku valmista tietoa anna, mutta tämä on niinku se brainstormissa
se vastapeluri, jonka kanssa asioita voi pallota. No toinen, mikä sitten on tietenkin hyvä, niin on se, että jos tarvitaan kuvituskuvaa, niin näitä erilaisia kuvapalveluita on hirveä määrä. Ja ne sitten on myös semmoisia, että niissäkin on hirveästi eroja. Haasteeksi ehkä opetuksessa tekee sen, että parhaimmat on taas ehkä siellä erilaisten tilien takana tai sitten kolmannen osapuolen ohjelmistojen takana. Ja niissäkin on tosi paljon vaihtelua, että miten hyvälaatuisia kuvia ne tekee sen tekstipromptin pohjalta. Mutta tietenkin sitten semmoiset tapaukset, että jos nyt ei ole sitten haluta mainonnassa käyttää oikeita ihmisiä tai ei ole just semmoista hetkeä, että voisi ottaa jotain kuvia tai monet avoimen Creative Commons lisenssillä tai muulla jaetut materiaalit saattaa olla, että niissä on sen non-commercial merkintä, että niitä saisi muuten käyttää, mutta mainonnassa ei. Niin, se voi tietenkin ajaa tänne tekoälyn käyttöön. No tietenkin nyt sitten vielä pitää huomioida se, että mitä niissä tekoälyjen käyttöehdoissa sanotaan, että joissakin on, että niitä saa käyttää vapaasti ja joissakin on, että niitä ei saa käyttää. Ja joissakin on se, että vaikka ilmaisiksi tuommoista ohjelmistoa saa käyttää, mutta sitten jos on yritys, millä on tietty määrä liikevaihtoa, niin sitten taas pitää maksaa sitä palvelusta. Että tietenkin siinä pitäisi aina ottaa huomioon opetuksessa se, että jos ohjataan johonkin järjestelmään, niin olisi hyvä, että se olisi sitten semmoinen oikeasti ja aidosti semmoinen, että niitä voisi sitten käyttää jatkossakin. Suurin osa niistä parhaimmista, joita somessakin näkee näitä erilaisia kuvapankkeja, mitkä muokkaa sitten niitä ihmisiä vaikka toisen näköisiksi tai muuta, niin nehän on sitten maksullisia, että siellä maksaa tietty määrä kuvia jonkun verran, eikä niitä välttämättä pääse edes testaamaan ilmaisiksi. Eli nehän rajautuu saman tien pois. No sitten itse olen pääsääntöisesti käyttänyt kahta kuvapankkia, toinen on Midjourney ja toinen on Bluevillow. Bluevillow on täysin ilmainen, Midjourneyssäkin on tietty määrä niitä hakuprompteja, mitä siihen voi kirjoittaa, jonka jälkeen se sitten periaatteessa lukkiutuu. Ja näissä on myös se hyvä puoli, että ne kun on siellä, ne tietenkin yksi haaste on se, että nämä kaksi palvelua toimii Discordissa, eli siihen tulee myös sitten se Discord-tili, mutta että ne on siellä Discord-bot, ja nehän voi sitten vaikka ihan omalle servulle asentaa ne Discord-botit, että ne toimii siellä ehkä vähän hitaammin, mutta toisaalta sitten taas ei ole siellä hirveästi muita kommentoimassa, tai jos haluaa just semmoisia vähän privaattikuvia laittaa, että lataa sinne omia kuvia, joiden pohjalta se sitten loisi noita piirustuksia, niin ei tarvitse sinne yleisille servereille niitäkään ladata. Joo. Noita kuvapalveluita on hirveä määrä. Et niissä on paljon kyllä löytyy ja toisaalta sitten voihan niitä etsiä vaikka Pixabaysta niitä valmiitakin kuvia, mutta jos tarvii just sitten johonkin tiettyyn tarkoitukseen, niin siihen nämä on tosi hyviä. No sitten tuossa meilläkin mietittiin, että voisi ruveta tekemään markkinointimateriaalia tekoälyn avulla. Ja siitä oli esimerkkinä tuolta Kuopion taiteilijakilpailusta kuvia, mitä nuo meidän markkinointipuoli oli siellä ihastellut. Mutta sitten niissäkin oli vähän se, että jos haluaa tosi hyvälaatuisia kuvia, niin voi olla, että joutuu sitten käyttämään myös
useampaa eri palvelua siihen haluttuun lopputulokseen, että yksi ei välttämättä tee ihan kaikkea. Ja niitäkin kuvia oli otettu valokuvia ja sitten niitä oli tekoälyjen avulla, oliko siihen 4 eri tekoälysovellusta käytetty, että sekin ehkä vähän haastaa tätä kuvatuotantoa, että yhdellä järjestelmällä ei välttämättä saa niin hyviä. Ja se tietenkin, että mikä niistä olisi sitten se paras. No sitten yksi on tietenkin se, että monet vähän pelkää sitä, että mitenkä siellä somessa tulisi olla. Ei, monet on vähän silleen, että no en minä nyt kehtaa siellä itse esiintyä omalla äänellä tai omalla naamalla. Niin yksihän, mitä on sitten viime aikoina tullut, on näitä erilaisia äänen muuntosovelluksia, joita on hirveä määrä kanssa. Ja niitähän on ruudun lukemiseen, mutta myös sitten ihan puhesyntetisaattoreihin, jotka tekee tekstistä puheeksi, mutta sitten myös näitä, mitkä niin kun, jos tykkää vaan itse lukea, niin sitten niin muuntaa sen oman äänen kuulostamaan vähän toisenlaiselta. Et jos ei vaikka tykkää omasta äänestä tai sitten on lukenut jotain tieteellisiä tutkimuksia, missä on monesti sanottu, että miellyttävimmiksi ääniksi on todettu matalat miesäänet, niin jos sitten semmoista haluaa hyödyntää, niin sieltähän sitten löytyy näitä. Näissäkin on tietenkin sit se, että osa äänijärjestelmistä on myös maksullisia, että sinne, jos haluaa niitä eri ääniä, niin jokainen vähän maksaa ja sinne pitää ostaa jotain poletteja tai maksaa kuukausimaksua, että niitä saa sitten koulutettua ja tehtyä. Mutta tuo yksi mitä sitten tässä on hyvänä puolena, niin on myös tietenkin sitten ne järjestelmät, että jos sitten itse vaikka ei pysty puhumaan, eli on mykkä, niin näähän mahdollistaa nämä vähän kehittyneemmät järjestelmät sitten sen, että saadaan jo aika luonnollisen kuulosta puhetta tekstistä. Ja se on nimenomaan sit siinä somemarkkinoinnissa ihan hyvä. Tietenkin TikTokissa ja muissa palveluissa on jo näitä tekstistä puheeksi lukijoita. Haasteena vielä toistaiseksi on tietenkin aina ollut se, että suomen kieli on vähän semmoinen kökkörö ja meitä kun on vaan se muutama miljoona, eli noin 0,07%, kun se nyt oli vain paljonko se on maailman kansasta, ihmisistä, niin ei ole semmoinen houkutteleva myöskään niin kuin kielialue, mihin viitettäisiin hirveästi satsata. Mutta onneksi on tullut semmoisia palveluita, missä myös se suomen kieli on, ja se tekee sitten ihan hyvänlaatuista. Mutta äänen lisäksi on tietenkin sitten nämä palvelut, mitkä tekee videota. Näitähän on myös paljon, ja niissä on sitten noita henkilöitä tai avattaria, jotka sen puheen lukee melko luonnollisen näköisesti. Ja sielläkin on myös sitä suomen kieltä tullut, että ne puhuminen on aika hyvää. Olikohan mulla nyt tässä myös nuo tietokoneen äänet. Varmasti sinne tulossa. No, katsotaan. Elikkä Synthesia on yksi näistä, se on tietenkin maksullinen ja sille on myös monesti monia tommosia niin kuin ilmaisia. Elikkä jos halutaan luoda joku somepostaus, tiedote tai muu, niin riittää, että tehdään se lehdistötiedote tai muu, heitetään se tähän järjestelmään ja sitten siihen tulee joku tämmöinen kiva tiedottaja, joka höpöttää nämä meidän asiat videolle sen tekstin pohjalta.
No, olette varmaan nähnyt näistä esimerkkejäkin. Tässä nyt oli, mitä sillä nyt sai tämmöisen pienen trialin, oliko siihen 60 merkkiä, ja sitten kun huomasin sen vasta jälkikäteen, niin rupesin säätämään, ja tietenkin sinne tuli kirjoitusvirhe, niin se loppuu tuo video tuosta kohta töksähtään, mutta katsotaan, toimiiko se. No. Joo, vielä ei ole ainakaan ääniä, että se varmaan pitää vaan käynnistää se jako uudestaan ja pistää se täppä päälle. Joo, no otetaan uusiksi. No niin, tuolla. Aina se unohtuu samalla lailla kaikissa ohjelmistossa. Juuri näin, kun se on mahdollisimman pieni boksi. Kyllä, otetaan se taaksepäin, niin aloitetaan. Eli tuosta. Moi. Tervetuloa toiminta digitaalisessa ympäristössä opintojaksolle. Minun nimeni on Olli ja toimin teidän opettajananne. Tämä on esimerkki siitä, mitä tieto- ja viestintätekniikalla nykypäivänä tehdä. Sieltä puuttuu lopista voisi tehdä, mutta ehkä se toimii tuollaisenakin. Eli nämähän ehkä parhaiten toimisi yritysviestinnässä, eli, ja tietenkin opetuksessa. Hinnat nyt ei hirveästi ollut, mutta tietenkin ilmaisiakin löytyy. En ole vielä hirveästi kerinyt niitä ilmaisia kokeilemaan, mutta semmoista, mitä voisi sitten vaikka opetuksessakin hyvin käyttää. Mutta synteesiäkin maksaa ehkä sen yhdeltä hengeltä 16 euroa kuussa, mutta jos miettii, että minkä verran menee tuommoisen videon kuvaamiseen, editointiin, niin siinä aika nopeasti säästää myös rahaa. Ja sitten tietenkin, jos tämäkin opintojakso, niin kun tarkoitus on se, että niin kun tämmöiselle PK-yrityksille sitä somemarkkinointia, niin eihän heillä hirveästi ole sitä aikaa sitä tehdä. Niin tämä olisi sitten siihen kanssa äärettömän hyvä työkalu tai nämä vastaavat. Siellä LipSynkkikin toimii aika hyvin ja ehkä en tiedä pätkikö tuossa tuo video vai muuten, että siellä muutama ehkä sana oli semmoisia, jotka nyt ei ihan niin huippuhyviä ollut, mutta kumminkin. Ja sitten tietenkin yksi sosiaalisessa mediassa on aina se, että on näitä yhteiskäyttöä, eli nuo suuri osa palveluista, mitä tässä kevään aikana on tullut, niin sitten erilaisten pluginien kautta on ruvettu kytkemään vähän kaikkia. Noita ohjelmointijuttuja saa siihen Visual Studio Codeen ja sitten taas näitä muita, niin on hirveä määrä tullut myös noita Google Chrome-laajennuksia, että sitten niin kun niiden avulla jo, olisiko jo heti tammikuussa oli niitä esimerkkejä, että siellä saatiin jo ChatGPT vastaamaan sähköpostiin ja kaikkeen muuhun. Eli myös se tekoäly, millä voi sitä somesisältöä tehdä, niin se voi sitten auttaa siinä muutenkin siinä viestinnässä ja vapauttaa sitten sitä aikaa muuhun tai siihen oikeaan työskentelyyn. Mutta tietenkin pitää ehkä yrittää vähän varoa ainakin sitä, että se nyt ei sitten rupea ihan mitä sattuu höpöttämään niille asiakkaille. Haasteena ehkä se, että jos me halutaan somesisältöä tehdä, niin ei oikein vielä löydy semmoisia niin kuin järjestelmiä, missä olisi näitä kaikkia juttuja, vaan että osa asiasta pitää tehdä jollakin ja sitten siitä mennään toiseen palveluun ja sitten taas kolmanteen. Eli nämä on niitä ehkä tulevaisuuden haasteita vielä ja todennäköisesti jossain vaiheessa nämä integroituu sitten semmoisiksi hyviksi kokonaisuuksiksi, että sitten voidaan tehdä vähän kaikkea. Et onko sitten se integraatio se, että ne menee jonkun plugini avulla vai tuleeko sitten jossain vaiheessa
myös ihan hyviä. Mutta sometuotannon kannalta, niin siihen tämä on tosi hyvä. Toinen, mihin itse olen törmännyt, kun on vähän mietitty noiden käyttöä myös niin kuin oppilaitoksessa. Ja sitten tietenkin ehkä tuossa opintojaksolla, niin on ne maksut, mutta myös sitten ihan tekijäoikeudelliset asiat. Että olikohan se Midjourney, niin siellä lukee, että jos yrityksellä on liikevaihto yli 1 000 000, niin sitten se pitäisi maksaa. Eli se ei olekaan täysin ilmoinen tai muita tämmöisiä, että semmoiset kuvapankit, vaikka mitä olisi hyvä ja helppo käyttää, niin ne pitää sitten tosi tarkkaan lukea ne kaikki käyttöehdot ja muut, ettei sitten joudu myöhemmin hankaluksiin. Tietenkin sitten ihan tekijäoikeus. Jos meillä on valokuva, niin se on aina helppo, että se, joka on sen valokuvan ottanut, jos se on oikea ihminen, niin se omistaa sen tekijäoikeuden. Tekijäoikeuslakihan määrittelee, että tekijäoikeudet kuuluu aina luonnolliselle henkilölle, ja sitten se, että jos me tehdään tekoälylle joku juttu, niin kenelle ne tekijäoikeudet silloin kuuluu, sille, joka on sen tekoälyn koodannut, vai sille, joka sitten kirjoittaa sen promptin. En tiedä, onko tästä ollut vielä hirveästi keskustelua, mutta tämä voi olla yksi semmoinen tulevaisuuden keskustelu, että sitten koneet nousee kapinaan, kun ne ei ole saanut korvauksia tekijäoikeuksista, tai sitten tämmöiset luovan työntekijät ei saa enää tekijäoikeuksia, kun ne menee taas niille tekoälyfirmoille. Mutta se ehkä tässä tämän vuoden aikana jotenkin saattaa ruveta selviämään, mutta ehkä se vielä on vähän semmoinen mysteeri. En tiedä, onko muilla jo selkeämpiä käsityksiä tekoälyn tekijäoikeuksista. No sitten palvelut on suosittuja, jonka takia sitten ehkä jo nytkin on niitä, että siellä on vähän kaikenlaisia ja monet sitten menee klikkailemaan niitä. Ja viime aikoina myös vaikka se, että Facebookissa erilaiset huijausmainokset on ollut yleisiä jo tässä pitemmän aikaa, niin sielläkin sitten aina otetaan niitä asioita, mitkä on sillä hetkellä pinnalla, niin semmoista pientä varovaisuutta joutuu aina katsomaan vähän, että mitä niissä on ja ettei sitten joudu huijatuksi. Ja sitten tietenkin nämä palvelut, mitä tässäkin vähän käytiin ja mitä opiskelijoiden kanssa sinne käydään, niin niillä saa tehtyä myös sitä pahaa. Eli kun tehdään somesisältöjä, niin ainahan kun tehdään vaikka video, niin se on äärettömän helppo huijata, koska editoinnin taika on aika voimakas, mutta nyt sitten tekoäly kun mahdollistaa sen, että meillä ei siellä tarvitse olla oikeita ihmistä, että me saadaan joku puhumaan, niin, ja sitten voidaan vielä laittaa sille vaikka jonkun oikean henkilön naama, niin sittenhän sitä vasta ollaankin ongelmissa, kun sitä somesisältöä luodaan, että siellä tälläkin hetkellä on niitä, missä Vladimir Putin ihmettelee suomeksi, että mitäs tuli tehtyä ryppyilän jälkeen, että aloitinko minä jonkun sodan vai ja muita, mitä nyt sosiaalisessa mediassa tulee vastaan, niin pitää myös sitä aina muistaa se, että kun somessa tekee jotain, niin pitäisi aina muistaa se, että sitten ne pitää aina tehdä silleen, että vähän sitä niin kuin eettisyyttä. Tekoälyn etiikka on ollut semmoinen, mistä on keskusteltu jo vuosikaudet. Ja tämä kevät on ehkä vähän saattanut aiheuttaa sitä, että se eettinen keskustelu on jäänyt nyt markkinatalouden jalkoihin taas vaihteen vuoksi, että ei hirveästi ole muistettu miettiä, mutta ehkä se, että pitäisi keskittyä tässä opetuksessakin siihen, että miten sitä sitten eettisesti hyödynnetään sitä sosiaalista mediaa siinä toiminnassa.
No ei välttämättä deepfakeja enää hirveästi joo tarvita, mutta sillä tietenkin idealla voidaan sitten laittaa niitä naamoja kenen päähän tahansa. Mutta en tiedä, minkä verran olette kokeillut, mutta jos tietenkin juttelee ChatGPT:n kanssa somesisällöistä, niin monestihan se on semmoista niin kuin vuoropuhelua. Meillä muun muassa vaikka vähän erilaisia koulutus, tämmöisiä markkinointitekstejä ollaan tehty jo ChatGPT:n avulla, mitkä menee sitten someen tai muualle. Ja se antaa sen pohjan, mistä on sitten vähän parempi, että jos niin kuin on aiheet ja sitten pyytää, että teen näistä, mutta esimerkkejä, mitä sitten oppilaiden kanssa on katsottu tai opiskelijoiden, niin on sitten se, että just siihen ideointiin. Tietenkin pitää olla joku kiinnostuksen kohde vaikka, että mistä voisin tehdä kiinnostavan vaikka YouTube-videon. Aiheen tulee liittyä somen käyttöön. Antaisitko 5 esimerkkiä? Nythän oli muun muassa semmoisia, että porukka on tehnyt nimenomaan jo ihan vaikka YouTube- tai TikTok-kanavia sillä, että kaikki sisältö, mitä on siellä on, niin ne on kehitetty tällä tavalla tekoälyn avulla. Kysytty ChatGPT:ltä, luotu kuvat jollakin toisella järjestelmällä ja sit vaikka edituitukin jollakin. Pitkäänhän vaikka ihan tuossa Windowsin videoeditori, mikä on se, mikä on siinä valokuva-applikaation mukana, niin sielläkin on ollut jo semmoinen, että kun annetaan sille kuvia ja ääntä tai musiikkia, niin se sitten leikkaa jo sen videon silleen, että se kohdistaa ne videot tai kuvat siihen tekstiin. Tällä tavalla nyt sitten on opiskelijoiden kanssa vähän tutustuttu, että näin helppoa se on. Ei siinä nyt hirveästi tarvitse itse panostaa. Ja sitten vaan, jos näistä joku kiinnostaa, niin somen käyttö voi vaikuttaa negatiivisesti henkilökohtaiseen elämään. Se voit jakaa kokemuksia siitä, kuinka sosiaalisessa mediassa käyttö voi aiheuttaa stressiä ja ahdistusta. Että aihe 4 olisi mielenkiintoinen kirjoittain. Sitko siitä käsikirjoituksen? Ja niin edespäin. Elikkä tekoäly auttaa erittäin hyvin, että jos haluaa semmoista nopeata markkinointia, mutta ei vaikka ole itsellä hirveästi markkinointikokemusta. Ja tietenkin, jos rahat on vähissä, niin ei ole välttämättä varaa sitä mainostoimistoa käyttää, niin tämä on sitten tämmöinen helppo, yksinkertainen copywriteri tai sisällöntuottaja, tämä sosiaalinen media. Jaksaisikohan tämä tässä kirjoittaa samalla, jos kurkataan tuosta sillä väli, vaikka tehdään tähän. Kuvituskuvaa.
No. Ja meikäläisen botti on näköjään mennyt lomalle. No, mutta siis, että sitten vois luoda täältä tekoälyllä myös siihen kivat valokuvat thumbnailiksi ja sitten vähän sisältöä ja muuta, niin kyllähän tämä siinä mielessä helpottaa helpostikin. Ja samoja asioita on siis normaalisti katsottu ihan tavallisesti ja opiskelijat on itse joutunut niitä tekemään joko yksin tai ryhmässä, niin tämä myös sitten tietenkin helpottaa sitä. Mutta kello alkaa olla 10 vaille ja kello 17 oli, että lopetellaan, niin antaa siinä vähän ChatGPT:n vielä kirjoitella, niin jos on kysyttävää, niin voidaan vielä vähän vastailla kysymyksiin. Jeps, kiitos oikein paljon Olli tähän mennessä jo. Ihan loistavaa tavaraa. Ja, odotellaan tosiaankin, jos sieltä chatin puolelta Facebookista tulee kysymyksiä, mutta minulla on ainakin 1 tai 2 kysymystä jo mielessä. Joo. Jeps, no tuossa samalla niin voi vielä kirjoitella kysymyksiä, jos tulee, tai myöhemminkin sinne laittaa, niin voidaan jatkaa keskusteluja myös siinä videon tallennuksenkin jälkeen tuossa samassa ketjussa. Mutta tuosta ehkä ensin tällainen vähän yleisempi kysymys tästä AI:n käytöstä opetuksessa, ja tähän ei kai mitään sellaista oikeaa vastausta vielä millään tavalla ole, mutta mikä on sinun näkemys siitä, että voiko AI-työkalujen käyttö opetuksessa lisätä opiskelijoiden luovuutta vai rajoittaa sitä, ja milloin se tekisi jompaan kumpaan suuntaan jotain merkittävää liikettä ja miksi? Jos on tähän jotain näkemystä. Joo. No, tietenkin riippuu siitä, mikä on se aihe. Että jos meillä nyt sitten ammatillista koulutusta mietitään ja aiheena sitten on, että vaikka suomalaiset kansansairaudet tuolla sosiaali- ja terveysalalla, niin voihan sen ChatGPT laittaa tekemään niitä. Että se tietenkin siinä mielessä meilläkin on jo ainakin yksi tapaus, missä opiskelija on tehnyt tehtävän ChatGPT-avulla ja sen takia kiinni, että se oli avannut Moodle-tehtävän ja sitten muutaman minuutin päästä palauttanut sinne hirveän pitkät tekstit, niin ehkä se ei siinä jo kävi ilmi, että se ei niitä itse ollut tehnyt. Eli sitten jos sitä käytetään vaan tämmöiseen, että se tekee ne tehtävät, niin se ehkä on heikko. Toisaalta eihän tämä semmoinen kovin uusi idea ole, että en tiedä, oletteko koskaan törmännyt. Amazon julkaisi joskus 2000-luvun alkupuolella semmoisen kuin Mechanical Turk-järjestelmä, missä porukka sitten taas pyyti tava-ihmisiä tekemään omat läksynsä. Ja se oli tämmöinen niin kuin feikki tekoäly.
missä niin kuin oikeat ihmiset teki asioita, joita silloinen tietotekniikka ei pystynyt. Eli tämä nyt ehkä vastaa sitä, tai jos on verkko-opetusta, niin eihän sitä muutenkaan koskaan tiedä, että kuka ne tehtävät siellä tekee. Että siihen on vaikea vaikuttaa, mutta sitten jos ihan tämmöistä luovuutta, niin tietenkin se, että jos jännittää, niin mun mielestä silloin ainakin niin kun tekoäly helpottaa siihen, että on ehkä semmoinen niin kun helppo lähestyä vaikka ChatGPT:tä ja kysyä siltä niitä juttuja ja päästä vähän eteenpäin kuin se, että sitten aina opettajalta kysyisi. On myös opiskelijoilla kaikenlaisia ongelmia, että ei kaikki viitsi edes ja ehkä kykene puhumaan erilaisten haasteiden takia, niin tämmöisissä tapauksissa se on ainakin todella ehkä hyväkin. Sitten luovuutta. No tietenkin se, että sitten se ehkä haastaa vähän erilaiseen ajatteluun, eli esimerkiksi nuo kuvapalvelut, kun sun pitää pyrkiä kuvailemaan se, mitä sä haluat, niin ei se kovin helppoa ole. Ja kyllä sitä niitä kuvia tulee itsekin, jos on tehnyt, niin kyllä niitä tulee kirjoiteltua moneen kertaan niitä prompteja siihen, ennen kuin se sitten miellyttää se omakin tuotos. Että ehkä se, niin kuin se luovuus menee sinne vähän toiseen suuntaan. Joo, toi oli oikein mainio vastaus tuohon hyvin ympäripyöreä kysymykseen, minkä esitin. Kyllä. Ja sitten ehkä vielä ihan lopuksi ainakin vielä yksi kysymys, miltä olisi, mikä on vähän sitten konkreettisempi, niin minä olen itse synteesiaa hirveän paljon ehtinyt kokeilla, mutta onko sitä siinä tosiaankin mahdollisuus myös sitä itse ääntä kouluttaa omalla äänellä, niin kuin esimerkiksi muistaakseni Voice AI:ssa ja tällaisissa oli? Eli onko sille mahdollista antaa koulutusaineistoa erilaisista äänistä? Sitä en muista. Mun mielestä se ei ole. Että siellä on niin kuin valmiit, niitä on niitä avattaria kymmenittäin. Että mun mielestä siinä ei ollut sitä, että sen saisi itse niin kuin omilla äänillä toimimaan. Mutta siellä on hirveä määrä. Että ja tietenkin sitten myös mitä tekoäly ehkä alussa tai huutti, että se oli tehty vain valkoihoisille ihmisille ja niin. Oli vähän tämmöisiä niin kuin seksistisiä ja rasistisia niin kuin näkemyksiä koneilla, että suosittiin valkoihoisia miehiä aika paljon, niin siellä löytyy kyllä sitten ihan kaikenmärisiä ja kaiken maalaisilla taustalla olevia niitä avattaria jo heti. En ole ainakaan itse mitään niitä vähän tuossa alustavasti etin niitä vaihtoehtojakin syntesialle, niin ainakaan missään suoraan mainittu, että sinne saisi koulutettua sen omankin äänen. Mutta niitähän on tietenkin niitä järjestelmiä, joita sitten voi kouluttaa millä äänellä tahansa. Että jos sitten haluaa vaan sen, että on se oma ääni, mutta ettei jaksa itse aina puhua niitä, niin sehän on tietenkin myös mahdollista. Joo, ja tuolla tuli kysymyksenä, että saako synteesiaan omat kasvot? Ei ole vissiin mahdollista, että se toimii vaan niillä, mitkä on siellä. Joo, ilmeisesti ei ainakaan tällä hetkellä. Joo. Tai saattoi olla, että maksullisissa versioissa pystyy, mutta en ole ihan varma tuosta. Mäkään on vielä siihen. No tuossa oli suunnitelmia, että niinku sisäistä viestintää testataan synteesialla tai jollain vastaavalla, että lähinnä kokeilin sitä sillä perusteella, että mitä sillä pystyy niinku vielä ilmaisiksi tekemään tuommoisen pienen demon. Syvällisempää kokemusta siitä ei ole. Joo, vielä pakko sanoa tuolta chatista oikein hyviä kommentteja on tullut tähän loppuun, että todellakin erityisesti loistavaa esitystä täällä kehutaan ja
tosiaan muidenkin osalta, jotka tätä katsovat, niin muistakaa pitää rimaa matalalla ja voidaan tulla kertomaan omista kokemuksista tottuviin torstaihin hyvinkin erilaisilla lähtökohdilla. Ja erittäin upeaa, että olemme valmiita jakamaan kokemuksiamme ja kaikki jakaminen on tosiaan meille varsinkin tämän tapaisessa hetkessä kullan arvoista. Eli iso kiitos tästä. Joo, ja ehkä monestihan tämmöisessä niin kuin tilanteessa, missä kaikki opettelee uutta, niin ne on ehkä niitä tärkeimpiä, että mikä ei toimi. Just ei näin. Sitten jokaisen tarvitse hakata päätä samaan seinään. Esimerkiksi ChatGPT yksi ongelma on se, että se aina lopettaa kesken kaiken sen kirjoittamisen, että se niin kuin tietyn määrän se koodiakin kirjoittaa, mutta sitten se niin kuin kyllästyy ja jostain syystä aina lopettaa. Onko se sitten siitä, että lähdet pois vai onko se vaan, että se, niin kuin, se generointi loppuu. En tiedä, onko tuossa plusversiossa enemmän toimintaa, mutta sitten voi sanoa, että jatkan, niin sitten se taas... Kyllä. Nämä taikasanat oikeasti on tosi hyvä tietää ja niitä ei vaan välttämättä muuten kuin jakamalla ja kokemalla ja elämällä yhdessä. Kyllä. Mutta nyt alkaa vähitellen kello näyttämään 16.59, eli nyt vielä viimeiset kiitokset ja tosiaan oikein hienoa, että saatiin nämä tukiälytorstait käyntiin tällä tavalla. Eli kiitos Olli ja kiitos mukana olleet ja kiitos kaikki, jotka tätä muutenkin tulevat vielä katsomaan. Oikein mukavaa illan jatkoa. Kiitos, moi moi. Moi moi.